Rinta uida pronssia, porilaiset alkoi niin kovasti juhlia. Ei ollut odotukset Matin suuntaan korkeella. Mä uin niin kuin Matti Matson. SC-aika Matti maaliinkin saapui. Kova Porin poika tulostansa karjui. Ihan piipussa, mut hyvältä se tuntui. Mä uin niin kuin Matti Matson. Matti on nuori sekä komea vielä kauan. Hän ei oo rostes, joten antakaa sen uida. Hyppäältä se vaan voitto mielessä. Mä uin niinku Matti Matson. Viimeks 96 Jani Atlantasta mitalin toi. 2021 porilaisten marssi soi. Mehän meinattiin jo toivostamme luopua. Mä uin niinku Matti Matson. Vaikka se massa yhtäkkiä tulit sairaaks. Ja 20 kiloa taisi painoakin lähtee. Et antanut sen suolan niistä ollenkaan. Mä uin niinku Matti Matson. Matti on nuori sekä komea.